No moro! Mulla olisi tämmönen video, että miten toimii tämä Fluke Connect-sovellus. No tämän ohjelman tarkoitus on semmoinen, että sen saman lukeman, mitä siinä mittarissa on, niin saa sitten tuohon noin puhelimeen tai sitten tablettiin. No se vaatii sitten sen, että on joku mittari, missä on se toiminto, niin se on tässä toi painike tossa. Niin sitten se yhdistää sen sitten tosta tähän langattomasti. Sitten tosta ohjelma käyntiin. Sitten tosta toi ylin on näin. Sitten tosta mittari päälle. Vaikka toi ensimmäinen, ei silloin väliä. Sitten tosta pistä valon päältä tuolta. Sitten tosta toi painike Pair with App Select. Ja sitten samaten tuli tonne tommonen, niin sitten tosta painetaan näin. Se yhdistää sen. Noin. Sitten taas näkyy sama luku on tuolla täällä. Et semmonen. Noniin. Tehdäänpä tässä pari jotakin mittausta sitten tällä idealla. Ja tässä on mulla tämä testikeskus. Ja pistän siihen tuossa vähän jännitteet päälle. Ja oli semmonen juttu, että joku sähköalan ammattihenkilö, vaikka minä, niin on ihan normaali juttu, että tehdään töitä, mittaillaan tossa, jos jännitteet on päällä ja tämä kansi sitten tossa ei ole kiinni. Okei. Tosta pistän tästä pääkytkimet tuolta päälle, tosta vähän pääkytkin päälle. Ja nyt tossa jännitteet olisi tuolla vikavirran ylosessa, niin mittaillaan siitä vähän jännitteitä. Noin. Eli laitan tosta tonne. Pitäisi näyttää sitten tossa niin kuin näyttääkin 400 volttia, pääjännite, L1 ja L2. Tuossa nähdään, luku on tuo sama. Kyllä. Sitten tosta vaikka L1 ja L3. Näyttää nyt sit samaa, mutta ehkä voltin ero. Sitten tosta vaikka sitten L2 ja 0. Tuossa näyttää 22, 230 on tuolla. Sitten vaikka vaihe ja maa. Näyttää samaa, totta kai. Sitten tosta 0 ja maa. Pitäisi näyttää 0 volttia. Niin kuin näyttääkin, kyllä. No, sitten tästä on toiminto, että tämmönen kuvaajan piirtäminen tuolla. Niin se rupeaa tekemään tuommoista kuvaajaa tohon, että jos jännite muuttuisi jollakin tavalla. Nyt tossa heiluu sen 0,0 ympärillä, mutta pistäänpä sitten tosta, nyt vaikka sit sen 230 tähän tuolta tonne. Tosta nousee 230. Sitten taas menee nollaan. Uudelleen tuolta menee näin. Et se piirtää niinku ajan funktiona tuommoista kuvaajaa. Tai tosta olisi tuo 400 volttia. Näin. Toimii niinku tällä tavalla. Sitten tässä mittarissa muuten on vielä semmoinen toiminto, että tossa lukee toi hertsimäärä, mikä tossa on. Hertsiä. No se nyt ei muutu yhtään mihinkään. Se on tällä hetkellä tossa 49,9. Ja semmonen juttuhan oli, että semmonen juttuhan tässä maassa oli, että se välttämättä ei ole aina 50. No nyt sattumalta on, se voi siinä heittää sillä siinä vaikkapa nyt sitten 49,5 ja 50,5 Hz välillä. Sitten vaikka semmonen, että jos tarvitsee joku resistanssi mitata tosta ohmialueelle ja sit tästä näin, että mulla on taas tämmönen komponentti tässä tuolla tosta tohon, niin näyttää sitten siinä 100 ohmia ja niin poispäin. Olisi tässä. Sitten tuossa tuolta pieni merkki.
on kapastanssimittaus tosta. Sitten tästä sama juttu. Aika harvoin ehkä tarvitsee tässä ehkä voimapuolella näitä, mutta tosta näyttää sitten näin. Tää oli nimellisarvoltaan 4700 mikrofaradia ja näyttää kyllä melkein samaa. Olisi näin idealla. En tiedä mikä tämän kantama mahtaa olla, että tosta tonne, mutta ehkäpä sillä lailla, että näköetäisyydellä voisi kuvitella, että toimii. Ei tuosta tarvitsee tehdä joku mittaus, tarvitsee itse lähteä pois siitä alueelta jollakin tavalla, niin sitten siinä pystyy tekemään semmoisen. Sitten tämä myös toimii puhelimella totta kai, mutta silloin pitää tehdä näin, että tämä pitää ottaa tämä niin kuin pois päältä tämä sovellus, mikä nyt on käytössä jo. Eli se hyväksyy vain yhden laitteen. Eli ei saa periaatteessa ei saa tälleen kahdessa laitteessa samaan aikaan tehtyä sitä kuvaa. Okei. Noin. Sitten tästä sama juttu. Toi ylin tuolla. Haetaan tuotteita yhdistä. Noin. Tuossa näkyy sama luku täällä. Tää on nimittäin se, että tää toimi niin kuin laagista. Eli ekalla kerralla. Mä olin varautunut semmoiseen niin kuin tunnin tepulointiin, että miten tämä saa nyt tosta näkymään tämä, mutta toimisi niin kuin ekalla kerralla tuolla. Erittäin näppärä juttu.